tervetuloa tutustumaan Ladylinen kodikkaisiin hyvinvointikeskuksiin Kannelmäkeen tai Myyrmäkeen. Tarjoamme kaikille naisille helpon tavan aloittaa kuntoilu sekä ihanne painon tavoittelu. Palttejamme ovat kauniit, siistit tilat sekä monipuoliset hyvinvointipalvelut, joiden pariin on helppo tulla viihtymään ja rentoutumaan juuri sellaisena kuin olet. Rauhalliset, mieltä ja kehoa rentouttavat ryhmäliikuntatunnit, kuten Hot Lady Yoga ja Hot Lady Stretchin, takaavat hyvän olon. Nykyaikaisten laitteiden avulla on helppo nostaa sykettä ja kiinteyttää käsivarret kesäkuntoon. Anna ammattitaitoisen ja kannustavan henkilökuntamme auttaa sinut alkuun paremman elämän pariin, vaikkapa Pilateksen avulla. Meiltä löytyy myös ohjattua apua selkävaivoista kärsiville sekä painon pudottajille. Kuntosalin lisäksi tarjoamme personal training -palveluja, ravintoneuvontaa ja toimimme viihtyisenä kohtaamispaikkana. Treenin jälkeen upottavissa sohvaryhmissämme voi lukea päivän lehdet ja seurustella tuttujen kanssa. Tule Klaneettitiellä tai Jönsäksen tiellä hakemaan kivaa oloa!